laskette kierroksia ääneen. 8. No niin, nyt on. Valmiina. Höp. Eero hiljaa. Nyt kuuntele. Hyvä Vikke, kannustakaa. Hyvä Vikke. Pojat, kannustakaa toista. Vikke taistelee. Pojat, kannustakaa. Vikke paino jo. Vikke taistele. Hyvä Vikke. Hyvä Vikke. Hyvä. Viken aika oli. Vikke. 27. Otetaan pinkiä kun pyörii. Vikke. Jokainen. Pojat, muistakaa oma aika. 27. Se oli hieno aika. No niin, Jarmo, seuraava. Joo. Pojat, muistakaa kannustaa. Kaikkeen kannustaa. Kun jokainen menee, lasketaan kierroksia ja kannustakaa. Onko Iippa valmiina? Sitten kun mä huudan. Hei, takata vähän. Iiro valmiina. Hyvä Iippa, taistele. Hyvä Iiro. Taistele Iiro. Nopea, hyvä aika tulee. Iiro tulee hyvä aika. Hyvä Iiro. Viimeinen. Ai. Onko liian pitkä väli toi? Hep. 19,30. 19. Muistatko se oma? Pojat, ootko valmiin laskee? Pojat, ootko valmiin laskee? Ai. Odota vielä. Onko kaikki valmiin laskemaan? Ropsa valmiina? Ei oo vielä. Laita pallot tuohon. Sanoisit, kun oot valmis. Ole valmis. Lähtee nyt! Hyvä Ropsa, taistele! 2. Nopeesti! Hyvä Robertti! 4. Nopeesti, hyvä Ropsa! Älä anna periksi! 7. 8. Nyt! Taistele! Tonne väärä suunta! Meneekö... Noniin, taistele! Valmiina! Hep! 20! Hais! Sulla oli 19, sulla on 20. Mitkä paljon sulla oli? 27. Tästä ei niitä. Pojat, ootte valmiina laskemaan? Kannustetaan! Tyko, ootko valmiina? Aiko Haribo! Let's go! Tyko, kun mä sanon nyt, niin sit lähetään ja pyörit nopeesti. Valmiina, niin lähtee! 1. Taistele vaan! 1. 2, pojat! 3. 4. 4. Hyvä Tyko, tsemppiä! 8. Muistakaa keppi, täytyy osua koko ajan ottaa, muuten hylätään. Varo! Hep! Peula! 23. Mäkin tuut tuossa. Ei, säkin hävinnyt. Iiro, säkin hävinnyt. Tuko? Mitä on mennyt? Muistakaa, että on vaan leikkimielistä pidetään. Onks Moopalla pyöreä vai littee? Tunne, ne korjaa. Se on Pekka. Hyvä Pekka. No niin, turvallisuussyistä Tuko nouse pois. Aina kun pyöritetään, pitäkää siellä tappia otassa. Onks Moopalla kuutio vai? Pojat valmiina laskemaan Jonille. Joo, ne valmiina. Topi ja Eero, valmiina laskemaan. Joni, sano kun oot valmis. Nyt. Valmiina, lähtee. Taistelee loppuun asti. Nopee. Maila maassa. Anna peunaa, Joni. 6. Maila maassa, Joni, hyvin menee. Maila. 8. Mitä tossa tapahtuu? No niin, Joni, väärä suunta. Joni! Hyvä Lauri, noutamaan vaan sitten ja 21,7. Mitä tulee, jos menee palloihin?
Se on vaan huti. 3 sekunnin aika. Ei vielä. 3 sekunnin vetää uusiksi. Joo, eikö me tänään keretä touhumaan. Ai. Missä nyt paikka? Ei tää halua olla poista seuraava. Hyvä. Sä olit jo. Onko valmiina laskemaan? Mä en halua mennä. Pakko jo mennä. Ei vaan Eero, Joohan. En mä halua. Miksi se? Mä voin mennä Eero tekee pohjat. Mä teen pohjaa ja se on 2. Niin, Eero tekee parhaan ajan. Se on kaikki mahdollista. Mä saan toi yli 50 sekuntia. Tää silleen, että jokaisella on vähän tasasta. Joo niin. Otetaan noin kolmas. Pojat valmiina! Joo, laitetaan, että kaikilla on suurin piirtein sama. Suomi! Ollaanko valmiina kannustamaan? Topi sanoo, kun valmis lähtee. Joo. Pako sanoo hep, niin lähe. Valmiina, niin hep. Tseppi. Taistele. Topi pyöri. Anna kepin olla maassa. Pyöri kepi ympäri. Nopee. Nyt tulee hyvä aika, Topi. 45. Hyvä, Topi. 47. Hyvin menee. 48. Väärä suunta. 30. Noniin. Juokse, potki vaan. Ropsa, älä metsu. Sä et mene sinne. Metsämies! Metsänainen! Uudestaan. Metsämummo. Kato peula! 30,3. Hyvä aika oli. Se oli pohja. Kato, mä opin tämän. Ropsa, älä ole Ai mikä toppi saa? pomputtele kavereiden kanssa. Älä häiritse. Seuraava potilas. Eero, nyt pohjat. Mä en oo kassitielossa. Nyt teet pohjat niin kuin lupasit. Joo. Pidä kättä tästä tälleen. Mä näytän. Näin. Muuten tää sattuu ottaa. Paina käsi ottaa tälleen. Se on paljon helpompi. Nyt teet pohja. Sä lupasit. En luvannut. Sano, kun oot valmis. En oo. Pojat, valmiina laskemaan. Kaikki. 5. Pako sanoo nyt, niin Eero lähtee. Valmiina, niin nyt. 20. Hyvä Eero, tsemppi. Loppukiri. 1. Voitto hämöttää Eero. Taistele. Hyvä Eero. Pidä mailla maassa Eero. Mailla maassa. Toi huijaus. Ei, Eero loppuas. Ootetaanko Eero? Sattu toisen. Mitä teki? No toi pää. No me potkaise ainakin pallot maaliin. Pystyt potkaisemaan. Noin, näytä. Eero, nyt tee pohjaa. Hyvä mummo. Loppuun asti. Hyvä maali. Loppuun asti. Taistele. Taistele maali. Nopee, loppukiri. Ihan hyvä aika tulee. Hyvä. Hep. Minä haluan taistella. Hyvä. 15. Joo. Joo. Oikea aika. Varmaan 4. Ei mitään lellimisiä, sano se oikea aika. Oikea aika oli 40,2. Pojat hiljaa. Okei, mä menen. No. Minä. Ville, mä sanon hep. Teet pallot vielä. Pojat ottaa pallot. Ota Ville. Siinä menet, kun se on tosta. Hei, Ville kannattaa mennä tohon, jos haluat voittaa. Ai tähän. Niin se on siinä. Kannustaa ja laskemaan. Vielä enemmän. Ei oo, tässä kaikki Laskemaan Ville. pyörii. Ropsa, esimerkkiä. Laske. Kannustetaan. Hei, oottakaa, mä en oo nollannut tätä. No juu, tästä tuu vähän vähän. No niin. Ville valmiina. Lähtee. Nyt. Nyt tsemppi, loppukiri. Hyvä Ville. Nurmikkoon tulee hyvä reikä. Anna mennä vaan, älä paina keppiä niin paljon. Pyöri vaan. Nopea, jalat käy. Tikkaa. Hyvä Ville. Ville, hyvä. Loppukiri. Minuuttia 2. Täysiä. Ylös. Muuvin aamu. Uudestaan. Muuvin aamu. Hyvä, loppuun asti. Ja pilli vaihtuu. Kato peulat tietty. Ja liikennevaloissa. Villellä tasa 10 sekuntia. Mikä se oikea? Oikea aika oli 30,5. Mä voitin. Ei oo vielä loppuskava. Mitä se? Tää oli ihan jees.